Tervetuloa Halloween kalenteriin jälleen kerran. Saavuttiin tänne Finkinolle oikein, oikein elokuvateatteriin. Ja tänään se me siis katsotaan Halloween Kills. Tätä on moni toivonut meitsiltä ja toivottavasti katoitte sen aikaisemman osan arvion tossa. Ja onneksi sain Arin tähän vielä mukaan, että nyt katsotaan sitten, mistä tämä filmi on tehty. Voi kyllä. Onko sä nähnyt sitä alkuperäistä Halloweenia? Tai siis tarkoitan 2018 Halloweenia. Joo, on nähnyt. Se on mun mielestä ok niin kuin kaikissa hölmöydessä niin sanotusti. Joo. Jos se Loomis-kopiohahmo, niin se oli ehkä semmoisia isompia ongelmia siinä. Ja sitten se olisi voinut olla justiinsa motiivit niin kuin simppelempiä ja selkeämpiä, koska se oli vähän jotenkin semmoinen välillä yliajattelisen elokuva. Joo. Niin, mutta sanotaan sitä, mitä kaikkea Halloween-franchisessa on ollut, niin siihen nähden se oli ok. Että se ei mennyt kumminkaan mihinkään johonkin Michael Myersin kulttiin ja leikitään sen spermalla ja kaikkea sellaista. Joo, sä nyt varmaan viittaat kutoseen ja se on kyllä perseestä. Onko sulla mitään odotuksia tästä? Ei oikeastaan. Ei mitään odotuksia. Ei mullakaan. Mä en ole lukenut yhtään mitään arvostelua. Mä toivoisin, että se olisi vähän parempi kuin toi aikaisempi, mutta kyllä me kohta se tiedetään sitten. Mä toivon mättöä lähinnä. Sitä niin. Traileri entuuli ja se on siinä sitten, että no anna sitten pitää lupaa sitten. Että niin, ei. No niin, ei mitään. Filmi alkaa sitten kohta. No niin, filmi on ohi sitten ja niin. Joo. Kyllä. Tunnelmat näin niinku heti tuoreltaan. Eli tämähän jatkuu suoraan siitä, mihin jäi. Ensimmäinen Halloweeni, tai siis 2018 vuoden Halloweeni, eli samana iltana jatkuu, kuten Halloween 2 siis aikanaan sitten jatkuu. Ja niin silloinhan se vähän, tässä näytettiin myös takaumaa Flasherin 70-luvulta sitten, niin sitä ensimmäisestä Halloweenista. Että niin sinänsä se oli uutta, mitä tuotiin, vähän syvennettiin tätä sheriffi-hahmoa. Mutta kaikkihan se nyt tietää, että miten siinä lopulta tapahtuu, eli Michael Myers todellakaan ei ole kuollut, vaan niin kun sehän herää sitten sieltä tulipalosta. Joo. Itse asiassa ensimmäinen tosi siisti kohtaus nähtiin siinä, kun se tappoi ne palomiehet. Joo. Eli siis siinä tulee oikein kunnon verilöyly heti alussa, kun se ottaa sen mikä hakun sieltä ja hakkaa sen palomiehen paskaksi. Ja sitten pihalla tappaa varmaan 20 palomiestä lisää. Eli tostahan joku internetti oli älähtänyt, että ei saa tehdä elokuvaa, missä tapetaan palomiehet. Palomiesten legacyä pitää kunnioittaa. Niin se no, mitään ei saa nykypäivänä tehdä. Mä tykkäsin siitä, että elokuva ei liikoja pidätellyt tässä. Joo. Että sen aikaisemmassa osassa niin se oli niin kuin, ongelmistaan huolimatta, niin se oli ihan ok. Siinä oli kumminkin sitten tämä motivaatiot oli outo ja se Dr. Loomis korvike siinä edellisessä, se oli isompi ongelma, että kaikista ongelmista huolimatta se edellinen osa ja mulle niin jäi kumminkin nippana niin jäi plussan puolelle. Mutta tässä sitten kaikista hölmöydestä huolimatta, niin mä viihdyin tämän elokuvan parissa. Mun mielestä tässä oli hyvä se, että niin periaatteessa pohjatyö oli tehty jo. Joo. Ei tarvinnut esitellä hahmoja eikä näitä tämmöisiä konflikteja, vaan nyt mentiin heti suoraan asiaan. Ja sehän on näissä filmeissä se suola, että niin kun näytetään kuinka Michael Myers trappaa brutaalisti porukkaa. Ja tässä oli ainakin 2 kertaa, oli tämmönen, no itse asiassa 3 kertaa tämmönen joukkomurhakohtaus oikein. Kyllä, mä tykkäsin siitä, että nyt on vaan tää idea on siinä, että meillä on yhteisö, tää kyläyhteisö, joka flippaa ja ne haluaa kaikki tappaa Michael Myersi. Ja sen ansiosta me pystytään sitten laittamaan enemmän hahmoja ja enemmän uhreja. Ja siinä justiinsa nää fläsääreilläkin justiinsa, tässä oli hyvät funktiot, just auttoi sitä, just me voidaan niinku ripotella enemmän hahmoja ja uhreja. Ja sitten myöskin tässä slasher-elokuvana, hei, pitkästä aika ison rahan slasherit oli myöskin muistettavia tappoja. Joo, kyllä. Ja joo, tosiaan, että tässä paitsi että näytettiin se sheriffin flasheri 70-luvulta, niin tähän oli kaivettu kaikki randomeimmat tyypit siitä Halloween ykkösestä, jotka ei kuollut. Eli tässä oli tää, se Nurse, mikä ilmeisesti selvisi siitä. Joo. Ja sitten oli tää, se oli mun mielestä uusi hahmo tää, sanon, että tää, se kuka oli niinku periaatteessa se, se niin, pentu. Niin, niin. Se, mun mielestä sitä ei ole ollenkaan. Sitä en muista, kun mä en Halloween 2. muista juuri mitään. Ja ei kun siis ykkösestähän nää kaikki on. Joo, tuli semmonen Halloween 2. vipa. Nyt aivopieru, mutta
Mut se justiinsa, että tää elokuva ei liikoja pidätellyt ja sitten Halloween franchise tosiaan on tosi outo franchise, että ja sitten kun puhutaan siitä, että kun Halloween on semmoista arvokkaampaa kaukua. Mä sanoin, no ehkä se ensimmäinen, mut sitten kun muuten ne kaikki muut leppat on itse omaan makuun sitten vähän niin, että tämmöisestä niin kuin odotan just lähinnä, että olisi muistettavia tappuja. Joo. Aikaisemmassa osassa 2018 vuoden leffasta, niin on siellä pari siinä oli yritystä. Joo, yritystä oli siinä kyllä. Oli yritystä. Tässä oli vähän enemmän muistettavia tappuja ja siitä mä tykkäsin, kun sitä ei liikoja pidätellyt. Joo, siis nimenomaan, että tässä oli mun mielestä niin kuin tuplattu niin kuin kaikki veriset kohtaukset ensimmäiset 2018 versioista. Oli niin kuin pistetty tuplasti enemmän korea sekä määrällisesti että laadullisesti kyllä. Että se oli mun mielestä ehkä parhaiten jäi mieleen se, kun se, se mustaa kaveri puukotti silmään suoraan leipäveitteellä sitten. Ja joo, se efekti sitten, kun se silmä törröttää sitä, no hei, nice. Sitten se oli se yksi äijän, kenen pää rusennettiin, niin kun silloin silmät tuli. Sitten se oli, niin kun, oikeastaan tämän filmin suola ei ole niinkään nämä niin kun, Jamie Lee Curtis, se oli vähän niin kuin sivuosassa kyllä. Se sivuosassa, joo. Eikä sen tytär, eikä niin, mutta nämä tämmöiset kaikki kummalliset sivuhahmot, mitä tässä on, niin oli niin kuin oikeastaan tämän filmin pääosaa tässä. Niin kuin. Joo, se on se yhteisö, ja sitten mä tykkään niin siitä, kun tämä yhteisö, kun oikein just the evil must die, niin johdattaa vihainen, juuri kännäämässä ollut tyyppi, joka kyllä varmasti haisee viinalle siellä, kyllä, ja silti kaikki uskoo sitä. Kyllä. Ja mä tykkäsin siitä, niin kuin, että hei, tää on loppupeensa mukava hölmö. Vain tältä Angry Mobilta vain talikot puuttuu. Talikko ja soihto puuttuu näiltä, että se olisi just semmoinen perinteinen Angry Mob. Mitäs muuta hyviä tappoja? Siis se oli hauska kanssa se pariskunta. Se oli se vanhempa musta muija ja valkoinen äijä, niin kuin hauska pariskunta siinä. Ja heidätkin tapettiin aika verisesti sitten kyllä. Siinä melkein alkupuolella kyllä. Ei ehkä muistettava niin tappo, mutta mä tykkäsin siitä, mitä tuossa leffateatterissa kuiskittiin justiin, että hei, Season of the Witch maskit oli siellä. Niin, sekin että oli, että tässä oli Season of the Witch -viittaus kyllä. Joo. Ja se oli kiva, ja sitten tämä on jotenkin tämä mitä nyt olisi, tämä portaikkotappelu siinä, just miten se naiselle katkee se jalka, semmonen menee ihon alle, ja sitten sitä poikaa niinku siellä portaikkeen välissä niinku hakkaa sen päätä ja lopuksi tattaa diskat kiinnosta. Tää niin oli näästi. Just siitä, että se ei pidätellyt, ja vaikka sinä niinku Jamie Lee Curtiskin jää sinne sivuun, niin luulisin, että Halloween-faneja se ei haittaa, koska otetaan huomioon, että ensimmäisessäkin elokuvassa niin Dr. Loomishan on myöskin sivussa möllöttävässä myöskin suurimman osan ajasta. Ja mä tykkäsin siitä, kun tää uskaltaa revitellä, eikä pelkää, että mennään vähän hölmölle, koska onhan se niin kuin let's face it ekassa Halloweenissakin. Mä tykkään sitä elokuvasta, mutta on siinäkin näitä hetkiä, että okei, Michael Myers ottaa tämän kokoisa keittiöveitsillä, pistää se yhden jätkän seinään ja nyt se toimii kuin machete. Niin se on vaan, että okei, tähän vähän hölmöön. Mä välillä vähän häiritsee se jotenkin, että eka Halloween ja sanoo, että se on arvokasta kauhua. Mä sanoin, että no siellä kuitenkin pikkupoika tappaa siskoseen, lopussa tappetaan teinejä, ei siinä ole mitään arvokasta. Ja siellähän nekin tekijät olisi varmasti tehnyt verisemmän elokuvan, mutta niillä oli pieni budjetti, niin se ei tarkoita sitä, että niillä ei ollut varaa 10 litraa tekoverta, vaan niillä ei ole uusinta otoksin varaa. Niiden pitäisi puhdistaa kaikki lavasteet ja vaatteet ja tollaista, niin siinä alkaa jo sitten paljon enemmän budjettia tulemaankin. Niin ja siis ylipäänsä siihen, että aikaan kun 78 eka Halloweenin alkuperäinen tehtiin, niin ei se ollut muotia, siis tuommoiset niin gore-tehosteet ei, vielä. Että mutta nehän tuli vasta Friday the 13th mukaan, niin sen muassa tuli sitten niin teinikauhuun sitten. Mutta olen ymmärtänyt, että just siinä sulla budjetti ne olisi tehnyt. Mutta sitten kun lokaatioksi myöskin tulee tämmöisiä huoneita, mitkä on valkoista seinää täynnä, niin se on, että joo, ei verta, koska silloin pitäisi mennä kaikki kerralla purkkiin. Niin se on ikävää, mutta koska minä haluaisin oikeasti elää siinä universumissa, että ekassa Halloweenissa olisi vähän verta. Tämä on tietenkin tehostetyypin näkökulmasta. Siis kun mä katselin sitä ensimmäistä Halloweenia 2018, niin mulla oli monta kertaa siinä, että mä pudistelin päätä, että ei vittu, kun siis huonolla tavalla tyhmä juttu. Ja mun mielestä tässä oli yksi huonolla tavalla tyhmä juttu. Mm. Ja se oli se, siis se oli se ihan randomi, se toinen mielisairaasta karannut raukka mieliterveyspotilas, joka sitten tää Angry Mob jahtaa sitä, koska ne luulee, että se on Michael Myers. Mun mielestä tää sivujuonne saa kohtuuttoman paljon aikaa siinä. Eikun, varsinkin siellä loppupuolella, kun pitäisi oikeasti kunnolla revitellä. Toisaalta mä ymmärrän, mitä siinä haetaan. Se oli vähän niinku tämmöstä covid-allegoriaa, tiiäksä, että kun me pelkäämme ja eristäydymme tätä niinku Boogeymania vastaan, niin se niinku tekee siitä vahvemman. Huomasitko sä, että siis mun mielestä mä tulkitsen sillä, että se on vähän niinku tämmönen covid
vertauskuva. En tiedä, onko se elokuvan tekijöiden tarkoitus, mutta niin kun mä ainakin tulkitsen niin. Covidin uhriksihan tämä elokuva joutui kyllä. Niin, siis tähän sai vuodella joutettiin lykkään tätä elokuvaa. Että niin kun, en tiedä. Itse tykkäsin siitä justiinsa, että kun se tämä niin sanottu harhaanjohdatus ja tämä Michael Myersin pelko niin loi näistä ihmisistäkin yhtä niin kuin hirviöitä. Mm. Ja mulla kävi mielessäkin, että nyt kun vielä joku möläyttäisi näin justiinsa, että hän tekee meistä hirviöitä, niin siellähän joku möläytti sen vielä. Niin oli. Niin se oli vaan niin kuin, eikä. Vähän niin kuin ehkä vähän niin kuin alleviivattu juttu. Ja niin, toi oli mun mielestä ehkä niin kuin se, siis ainoa kerta, kun mä olin sillä lailla, että hoho. Se ei. Oli se ehkä kringein hetki niin, siinä niin. Elokuvassa, että se itsestäänselvyys niin. Pitää sanoa ääneen. Koska niin kuin olisi niin kuin pitänyt, siis niin kuin pidetään se minimissä ja niin kuin näytetään vaikka Michael tappaa vielä pari lisää, koska se on ilman muuta se suola tässä elokuvassa, kun Michael menee kuin panssarivaunu ja sitä ei vittu pysäytä yhtään, mikä ei edes Angry Mob kyllä. Niin kuin, kukaan ei mahda jumalata Michael Myersille yhtään mitään. Mutta joo, se oli semmoinen elokuva. Kyllä mä tykkäsin enemmän tästä kuin tuosta niin kuin 2018 versiota. Sama. Nimenomaan, mutta peruste siihen on se, että tässä oli, siinä tehtiin se raskas alkutyö siinä 2018 ja tässä päästettiin heti alku. Mutta toisaalta taas mun täytyy rokottaa tätä, että siis mua niin sylettää niin kuin nykyään, kun ei voi olla yksi elokuva. Tästäkin on tulossa trilogia, eli ensi vuonna pitäisi tulla Halloween Ends. Pitäisi tulla, niin ellei taas tule joku super hyper covid muunnos ja se taas lykätään sitten, mutta niin kuin, kukaan ei varmaan sitä toivo. Mut anyway, niin kuin, kun tää on niin kuin sarjan keskimmäinen osa, niin periaatteessa sun on pakko olla katsonut se ensimmäinen. Että niin kuin tavallaan, siis mun olisi vaikea kuvitella, jos mä en olisi nähnyt sitä, niin en mä välttämättä pääsisi oikein tästä. Kyllä tuo elokuva koitti alkuun laittaa aika paljon justiinsa infoa, että pystyisi katsoa se, ei aivan sitä ekaa, mutta se voisi kumminkin silti hämmentyä kyllä. Niin. Ja nyt siis, saa nähdä sitten, mitä kolmannessa on. Mm. Just, nyt kun pitäisi panosten nousta vielä enemmän, ja eikä liikoja tässä varmaan haluta spoilata tästä leffan lopetuksesta. Mä oon ihan varma, että kolmosessa niin Laurie Strode tulee varmaan isompaan rooliin sitten. Tässä se oli vähän siellä niin kuin, tiedätkö, taka-alalla, mutta ihan varma, että se sitten lopulta viimeistelee sitten tämän työn, mutta ehkä me menemme nyt asioissa edelle. Yksi muuten juttu vielä, ennen kuin tässä pistetään purkkiin, niin piti mainita, että koska jos kertaa Halloween 2 eikä mitään jatko-osaa ole tässä universumissa olemassa, niin mistä kaikki aina niin kuin sanoo, että miksi joku niin kuin olettaisi, että se tuli tänne paikkaan minun takia tai sinun takia? Miksi niin kuin oletetaan, että Michael Myers jahtaa jotain tiettyä henkilöä? Jo kaikki, niin kuin monet hahmot sanoo, että joo, tämä oli mun vika, se ei ollut sun vika. Laurie Strode syyttää itteensä, mutta millä perusteella? Jos kakkosta ei ole olemassakaan, kun sinähän kakkosessahan sanotaan, että se on se, niin kuin se sisko. Mutta ilmeisesti tässä universumissa näin ei ole. Niin kuin, siis, että niin kuin Laurie Strode ei ole Michael Myersin sisko. Ja se, kun se on jotenkin vaan niin kaikki, jotka on liitoksissa siihen, niin näkee jotakin niin kuin se yhteyttä sen Michael Myersin. Ja sitten, kun siinä on se kumminkin, mistä ihan tykkäsinkin se baarissa, kun puhutaan siitä niin kuin menneisyydestä. Tuollaisella kylällä on se synkkä menneisyys ja kaikilla vähän omat eri versioissa ja käsitteensä ja tuommoista. Ja sitten se, miten on jollakin tavalla ollut kohtaamista Michael Myersin kanssa, niin näkee, että hän on ollut itse jotenkin isosti vaikuttamassa asiaan. Ja sitten kuitenkin tämä sheriffikin justi kertoo myöskin, mitä vaikuttavia elementtejä, niin siinä ne ei ole selkeästi vaan keskenään puhunut näistä asioista, niin sitten möläyttelee ilmoille vaan nyt. Mutta oliko tämäkin ehkä semmoinen asia, mitä olisi ehkä voinut vähän karsia? Koska se periaatteessa, kun sehän kuitenkin selviää, että miksi se tulee sitten. Ei nyt varmaan aleta sitä spoilaamaan, mutta ne kaikki on periaatteessa luullut niin kuin jotain muuta. Vähän niin kuin mikään ei oikein johda mihinkään. Että tunti 40-50 vitus taisi olla niin kuin se, että vartin rimmailulla tästä olisi saanut paljon niin kuin menevämmä elokuva. Ilman muuta samaa mieltä. Että kivaa mässälyä justi se. Sen takia justiinsa pelkästään jota oli parempi kuin se aikaisempi osa. Tämä oli mukavan simppeli pätkä, mutta ne ihmiset, jotka nyt pitää niin kuin, että ensimmäinen Halloween niin kuin, tosi niin kuin, arvokkaana kauhuna. Mä tykkään ekasta Halloweenista, mutta mä en näe sitä arvokkuutta siinä. Siinä on atmosfääriä, mutta oli kyllä edellisessäkin osassa jonkin verran atmosfääriä. Tässäkin taas John Carpenter tiimeineen teki tosi hyvät musiikit, että atmosfääriäkin löytyy. Mutta se, että jotka hakee sitä justiinsa vähän kesympäänä sitä arvokasta kauhua, ne varmasti tulee vihaa tätä elokuvaa. Mutta aivan varmasti ne ihmiset, jotka pitävät tosi paljon sitä 2018 versioon, tulee kyllä varmasti tykkään tästäkin. Joo, niiden fanit tulee tykkäämään. Itellä selkeästi se vähän niin kuin tuo aikaisempi osa se heiluu sellaisessa riippuen päivästä semmoinen 2,5
puo 3 plus alueella, että siinä on ongelmansa, mutta nyt tässäkin oli sitten niin kivaa mässäilyä, niin tässä antaa sitten, tuli semmoista isolla rahalla tehty B-leffa. Joo, kyllä. Niin siitä tykkäs itse sitten. Mä annoin sille ykköselle 2 tähteä, mutta mitä sä antaisit tälle? No, tää on sitten varmaan ehkä se kiinteempi 3 plussa. Joo, että... joo. Mäkin sanoisin, että, mä sanoisin, että 3 plus tai 3,5. Että niin kun, mun mielestä paljon parempi, ja varsinkin kun katsoo vähän sellainen tongue in cheek, tiedätkö? Kyllä mun mielestä vähän oli tekijöillä vähän pilkettä silmäkulmassa tässä, että niin kun, ei ollut niin kamalan vakava tää niin kun se 2018, vaikka siinä oli hetkeensä, mutta niin kun, mun mielestä tää oli vähän ehkä enemmän semmonen, enemmän rehdimpi B-elokuva kuitenkin. Kun siinä ekassa oli kuitenkin näitä aikamaa yhden kameran ajoin yhdellä otoksella pitkä kohtaus ja kaikkea tämmöstä. No, mä tykkäsin siitä. Joo, ja tässä nyt on vaan niinku, että eipäs nyt liikaa toisteta niitä tiettyjä asioita, vaan nyt mässäillään. Yes. Ja se oli kiva. Joo, okei. Okay. Mutta eiköhän siinä ollut meidän tyhjentävä arvio tästä, että kiva kun lähit meikäläiseen kaveriksi tänne niin katsomaan elokuvateatteriin. Ja kyllä, mä voisin suositella tänä Halloweenia, että menkää katso. Mä en tiedä, mä en ole nähnyt esimerkiksi Candymania, eikä mut kauheasti kiinnosta, mutta kyllä mä vilpittävästi, jos nyt haluaa uuden elokuvan nähdä ja niin haluaa, että se on kauhuelokuva, niin kyllä mä voisin melkein jo suositella tätä. Joo, tämä tai sitten viime aikana Malignant, en tiedä pyörikö se näitä teattereissa. Sitäkään en ole nähnyt, mutta Ari suosittelee sitä. Siis se oli mukava ison rahan tyhmä kauhuelokuva. Siis mä tykkäsin sen takia, kun se oli tyhmä. Uskallan jo niinku 4,5 tähteä jopa antaa sille elokuvalle, okay, koska se oli mukavaa ison rahan perseilyä, josta varmastikaan ei eri ihmiset, jotka tykkää kasari kauhukulttielokuvista, niin tulee varmasti sieltä niin pongaamaan sitä sun tätä näin. Pitäisiköhän mun mennä kattoon se sitten? Joo, siis se on just sitä, kun rakastaa tai vihaa. Okei. Okay. Koska mä en ole kuullut keneltäkään niin sanoa, että se on ok. Joo. Okei. Okay. Hei, ei mitään. Hei, kiitos sinne, että jaksoit katsella meillä höpinää. Ja pistä kanavaa tilaukseen ja pistä Arin kanavaa tilaukseen. Sano nyt vielä sen nimi. Fake Blood Brothers. Fake Blood Brothers. Että sieltä löytyy kunnon maskeeraustehosteita ja muuta hyvää paskaa. Joo. Ei mitään, me lähdetään tästä varmaan kotsaan nyt ja huomenna taas uusia karkkeja tai kepposia sitten. Nam nam.